Nyt mä näytän sulle 3 tärkeintä vinkkiä, miten saat kovemman ja vaarallisemman laukauksen. Ensimmäisenä meillä on yläkäden käyttö. Eli tavoitteena olisi saada yläkäsi tonne niin pitkälle suoraksi eteen kuin mahdollista, jotta saadaan mahdollisimman pitkä, laaja liikerata siihen, kun yläkäden lähdetään vetämään. Toisena tuo kiekko lähelle kroppaa. Tää on erittäin tärkeä, jotta saadaan vedosta vaarallisempi ja maalivahille vaikea torjuttava. Kolmantena on sitten alakäden käyttö. Eli alakädellä tehdään päinvastainen työ kuin yläkädellä. Eli kun yläkäsi lähtee vetämään, samaan aikaan työnnetään alakädellä mailaa jäähän. Ja tässä tärkeää, että se kiekko on tuotu lähelle kroppaa, jotta saadaan enemmän painoa sille alakädelle ja työnnettyä sitä mailaa oikeasti kunnolla voimalla sinne jäähän. Sitten kun nämä 3 juttua on hallussa, niin lähdet yhdistämään vaan yksinkertaisesti nämä kaikki tuohon laukaukseen. Eli tuo kiekko lähelle kroppaa, samaan aikaan yläkäsi menee eteen, yläkädellä vedät ja alakädellä painat mailaa jäähän. Jos haluat lähteä kehittämään sun laukausta ja maalintekotaitoa, niin nyt siihen on täydellinen mahdollisuus. Nimittäin mä tarjoan Icenhockeyn kautta tämmöistä kehityskartoitusta, jossa me katsotaan sun lähtötaso, selvitään sun laukauksen todellinen nopeus, tarkkuus, mahdolliset tekniikkavirheet. Sitten tämän pohjalta me rakennetaan sulle oma henkilökohtainen kehityssuunnitelma. Jos tällainen kiinnostaa, niin pääset lukemaan lisää tuossa näytöllä näkyvästä verkkosivuosoitteesta.